Ravintoketju. Aurinko paistaa ja kasvi saa auringosta valoenergiaa ja juurillansa vettä maasta. Kasvi alkaa kasvamaan. Sitten jänis tulee ja syö kasvin. Sen jälkeen susi tulee ja syö jäniksen. Kun susi on tarpeeksi vanha, se kuolee. Tämän jälkeen hajoittajat tulevat ja hajoittavat pikkuhiljaa suden ravinteiksi maahan. Uusi kasvi alkaa kasvamaan ja tämä toistuu.